Sinäkin, Pääkkönen. Et sinäkin vaan varastat multa. Se luuli, että mä menin sen tax-free-pussille varastamaan sen, niinku, sen tax-free-ostokset. Ja se oli aivan tosissaan sen asian kanssa. Ja mä yritin selittää, että ei, että et sä muista, että mä... Ei suostunut kuuntelemaan. Ei mitään. Ja sit meidän tiet erkani. Enkä mä nähnyt sitä enää koskaan sen jälkeen. Mikä sinänsä jätti vähän semmoisen niin kuin surullisen fiiliksen. Että mitä kaikkea se ihminen on elämänsä aikana kokenut. Että toi on, niin kuin, toi on se päällimmäinen ajatus, että sinäkin multa vaan varastat.